Ja Ramadinga ja aloittaa, laittaa aloituspotkun. Aseulun ykkösen kausi käynnistyy näin. Pallo Chairilla pohjalla. Ja heti perään toinen kulmapotku Aseululle edelleen Turtlesin kulmasta. 17 Jere Aallikko. Nyt tulee todella hyvin pallo. Ja siinä on Jere Aallikon kulmapotkusta Aseulu siirtää 1-0. 22. peliminuutti. Ja Aseulu siirtyy Auvisen maalilla 1-0 johtoon. Nyt oli Knistan puolustukselta näytti, että Auvinen pääsi todella vapaasti nousemaan. Ei tarvinnut edes korkealle hypätä, vaan Aallikon keskitys on lähes täydellinen ja Auvinen pääsee nikkaamaan. Kauden avausmaalin Aseululle, 22 minuuttia 1-0. Aaltonen painettua yhtä paljon laatua tähän keskitykseen kuin äskettäin Jere Aallikon kulmapotkua. Hyvin vaarallisesti tippuu sinne, mutta hyvin tulee myös Johannes Venttien maalilta vastaan saa purettua. Ja sen Aseulu päätti käyttämään hyväksi ja siitä Knistan avaa toisen puoliaan ja pitkää palloa lähdetään pelaamaan Karin Jounia kohti, mutta Essonpa pelattua omille sitä. Riku Selander tulee Pietola nyt selästä väkevästi ja Pietolalla on kortti alla. Katsotaan mitä tekee tuomari ja nostaa Pietolalle toisen keltaisen kortin. Ja se tietää sitä, että Petteri Pietola lentää tästä pelistä pihalle. Todella tyhmä rike. Se oli taktinen virhe, sillä pysäytettiin Knistanin vastahyökkäysyritys ja kyllä se on ihan keltaisen kortin paikka kaikesta protestoinnista huolimatta. Aaltonen pelaa Heimoselle keskelle, Heimonen tiputtaa aina sinne toppari Koskiselle, Koskinen levittää kaukomaalle. Kapteeni Tirkkonen vasemmassa laidassa, Titi Essonpa ahdistaa siinä. Tirkkonen pääsee kääntämään itsensä vapaaksi, mutta hieman pitkä tätsiä siitä. Aaseulu pääsee vastahyökkäykseen, Titi Essonpa löytää Shasa Jovovicin. Jovovic ottaa Hautalan mukaan hyökkäykseen Hautalaa. Essonpa hyvin pelaa sinne oikean laitaan Hautalalle ja Hautala lähettää keskityksen. Shasa Jovovic nousee siihen, pallo tulee Titi Essonballe siinä 16 rajalle, joka pääsee puolivuolloista yrittämään, mutta tämä veto painuu yli maalin vielä. Nyt pääsee hyvä pallo, nyt on Eero Forsen ja siinä lähtee myös Strandvall mukaan hyökkäykseen. Päättää itse kokeilla 16 takaa vasurilla, mutta aika luokaton yritys nostettu ylös, mutta väkevästi ristää pallo nyt Chair ja siellä on Shasa Jovovic kahdella kahta vastaan hyökkäys. Chair haastaa palloa, mutta hieman loppuu ideat kesken siinä ja Selander. Hyvä pallo tulee kohti Tirkkosta sinne, mutta Markus Heikkinen pääsee tähän pallon väliin ja siitä kulmapotku Knistanille ja samalla Aseulu suorittaa pelaajanvaihdon. Auviselta pitkä pallo kohti Shasa Jovovicia, mutta sitä tilannetta ei ehditä pelata loppuun asti. Ottelu on päättynyt 1-0 lukemiin. 23 peliminuutin kohdalla Eero-Matti Auvinen puski kulmapotkusta, Jere Aallikon kulmapotkusta voittomaalin tähän. Ja kerrotaan ainoastaan, että näin 3 pistettä jää Oulun Raatin stadionille.